Oikein viihtyisää iltaa Yle-Liiksistä. Kokoomus etsii uutta puoluesihteeriä Taru Tujusen tilalle. Puolueen nettisivuilla voi ilmoittautua itseehdokkaaksi tai vinkata sopivasta Stubbin taisteluparista. Eletään jänniä aikoja. Sijalla 5. Sinustako puoluesihteeri? Aiheita ovat kommentoimassa tutut asiantuntijamme. Heippa tyypit! Millaista puoluesihteeriä kokoomus hakee? Jukka? Niin, Stubbhan itse toivoi, että uusi puoluesihteeri olisi maailman paras ihminen ja mielellään Taru Tujusen kaltainen. Jännää. Mäkin olen jotenkin aina ajatellut, että Jeesus, Dalai Lama ja Taru Tujunen kuuluu samaan jengiin. Niin, esimerkiksi Heikki Hursti olisi kyllä hyvä ihminen, mutta kokoomuksen jäseneksi päästäkseen hänen pitäisi ymmärtää olevansa parempi ihminen kuin muut. Heli? Yle-Liiksin tietojen mukaan myös Päivi Räsänen on hakenut tätä tehtävää. Päivi totesi, että olisi kiva olla töissä sellaisessa puolueessa, joka vielä tulevaisuudessakin on eduskunnassa mukana. Ja mitä sanoo Tellervo von Appelgren? Jos Stubbin pariksi halutaan samankaltaista narsistia, ehdotan Cheekkiä. He täyttäisivät kyllä stadionit. Hieman se kyllä muistuttaisi natsien ajasta, mutta ei välttämättä pahalla tavalla. Okei, mutta mitä sellainen puoluesihteeri sitten tekee? Istuu puheenjohtajan polvella vai? No ei nyt sentään. Kokoomuksen puoluesihteerin tehtäviinhän kuuluu ideoiden sparraaminen Stubbin kanssa. Ei, en poistaisi Ville Niinistöä Facebook-ystävistä. Kyllä, twiittaisin kuvan tuosta sienikorista. Ei, en laittaisi Angry Birds-ennätystänne valtioneuvoston sivuille. Niin. Kokoomuksen puoluesihteerin homma on kyllä todella vaativa. Ongelmahan on se, että miten ajaa elinkeinoelämän ja rikkaiden etuja niin, että sen saa näyttämään välittämiseltä. Niin, entä miksi puoluesihteeriä haetaan ulkopuolelta? Aikooko Stubb ihan oikeasti ottaa ehdotukset huomioon? No, on aivan selvää, miksi puoluesihteeriä haetaan puolueen ulkopuolelta. Taru Tujunenhan voitti kautensa aikana kaikki vaalit niin, että uusi sihteeri ei voi kuin hävitä. Eli työpaikkailmoituksessa pitäisikin lukea, etsimme maailman parasta syypäätä tuleville tappioille. Mitä on tapahtunut perussuomalaiselle Jytky Uhmalle? Jussi Halla-aho häipyi Brysseliin, James Hirvisaari häipyi kotisohvalle ja Timo Soini myötäilee hallituksen ulkopolitiikkaa. Eikä kukaan ole aikoihin edes möläytellyt mitään rasistista. What's happening? Sijalla 4. Perussuomalaiset. Halla-ahon mielestä meno on jo niin pliisua, että äänestäjille annettu maahanmuuttokriittinen lupaus on petetty. Onko näin, Jukka? No kyllä on. Ensin kiellettiin natsitervehdykset eduskunnassa ja sitten Halla-ahosta tehtiin maahanmuuttaja Brysseliin. Jos mä olisin natsirasisti, niin kyllä mä olisin ainakin pettynyt. Niin, persut petti lupauksen ja tällä hetkellä demariäänestäjät naureskelee, että tervetuloa kerhoon. Ja keskustahan aikoo haastaa perussuomalaiset oikeuteen oman sloganinsa loukkaamisesta. Se on kepu, joka pettää aina, eikä persu, ettäs tiedätte. Niin just, mutta onko Halla-ahon väitteessä perää? Soinihan esimerkiksi kieltäytyi yhteistyöstä ruotsidemokraattien kanssa. No Kristiina, se ei johtunut siitä, että Soini tekisi pesäeroa rasismiin, vaan yksinkertaisesti siitä, että ne Ruotsin demokraatit puhuvat sitä pakkoruotsia. Perussuomalaisten kannatushan on kyllä laskenut aika paljon viime eduskuntavaaleista. Ovatko liikkuvat äänestäjät jättäneet puolueen? Niin, perussuomalaiset yleensä houkuttelevat liikkuvia äänestäjiä, mutta ei pelkkä tuulipuku vielä tarkoita, että liikkuu. Hei, pitää kuitenkin muistaa, että perussuomalaiset ovat oppositiossa. Sieltä käsin ei pysty paljon ajamaan muuta kuin taksia. No, kohdellaanko persuja sitten epäreilusti, kun aina muistellaan sen pupiruususahurin möläytyksiä? Jos joku persu räväyttää jotain, niin Timo Soinilta kysytään heti, että sanoutuuko hän irti rasistisista mielipiteistä. Ihan samalla tavalla kuin Alexander Stubbilta kysyttiin, että sanoutuuko hän irti Pia Kauman rasistisista lastenvaunulausunnoista. Vai kysyttiinkö? Tellervo von Appelgren, onko Timpuralle ja persuille vielä tilausta? Minusta perussuomalaisia on tarvittu
valittu. He edustavat monien meidän piilorasistien aatoksia, joita pystymme kuitenkin noin järjellä pitämään aisoissa. On ollut mieluisaa haukkua persuja, noita rujoja ihmisiä. Olemme näin pitäneet heitä huipulla suuttumalla heille. Jos persut luopuvat maahanmuuttokriittisyydestä, siitä tulee liian siisti puolue, josta mekään emme enää jaksa provosoitua. Silloin persut häviävät kokonaan Suomen poliittiselta kartalta. Suuret ikäluokat tekevät pian Suomesta mummojen ja pappojen valtakunnan ja meillä on käsissämme eläkepommi. Sen takia suomalaisten eläkeikää ollaankin nyt nostamassa. Apua. Siis minäkö juontasin tätä vielä 40 vuoden kuluttua? Mitä? Lue siitä lapusta. Mistä? Haloo, mä oon niin päikkäreillä silloin. Sijalla 3, eläkepommi. Työmarkkinapomot on tälläkin viikolla valvoneet aamu 5 ja riidelleet eläkeiän nostamisesta. Mullahan onkin eläkepomojen kanssa semmonen diili, että he neuvottelee minun asioista, jää sitten eläkkeelle ja minä ja muut teinit maksetaan. Aika selvä kuvio. Mitä tässä on niin vaikeeta? Eläkepommista on puhuttu jo 25 vuotta, mutta on ihan turha väittää, ettei asialle ole tehty mitään. Vuosien saatossa eläkeneuvotteluihin on tehty esimerkiksi tuhansia kampaviinereitä. Asiallehan ei tehty mitään, koska Jutta Urpilainen antoi vaalilupauksen, että eläkeikä ei nouse. Jutta ei vaan tajunnut, että eläkepäätös ei koske demareitten kannattajia, koska he ovat jo eläkkeellä. Aivan. Demarithan kuuntelevat myös AY-liikettä, jossa monet paperimiehet ovat todenneet, että yli 60-vuotiaana ei ole enää kohtuullista vaatia samanlaista työtehoa kuin aiemmin. Eli valvomossa tikkaa heitettäessä täytyisi pitää pidemmät hengähdystauot. No, pettääkö demarit nyt lupauksensa, kun eläkeikä nousee? Niin, jos vasemmisto haluaa nostaa eläkeikää, niin heillä se katsotaan selkärangattomuudeksi. Mutta kun oikeisto haluaa nostaa eläkeikää, niin pisteitä sataa vastuullisesta taloudenpidosta. Ja yleensä vielä saman äänestäjä silmissä. Totta. Mulle on kerrottu, että tämä eläkeiän nosto tarkoittaakin oikeasti eläkkeiden leikkaamista, koska ihan kukaan usko, että porukka jaksaa töissä yli 70-kymppiseksi. Eli ensin nostetaan eläkeikää lähelle 70 ja sitten todetaan, että kukaan ei enää palkkaa yli 50-vuotiaita. Siksi onkin kiinnostavaa, että kaikkein hanakimmin eläkeikä on ollut nostamassa kokoomus, joka ei ole nimittänyt mihinkään tehtävään yli 45-vuotiaasta viimeiseen 5 vuoteen. Niinistökin nimettiin presidenttiehdokkaaksi vain, koska puolueen nuoriso-osasto luuli häntä Alice Cooperiksi. No vanhoista ukkeleista puheen ollen, minkä takia eläkeuudistuksesta on neuvottelemassa vain jotain vanhuksia, vaikka tämähän koskee meitä nuoria? Miten nuoret sais vaatimaan oikeuksiaan? No vaikka silleen, että Robin ei laulaisi enää bilettämisestä, vaan eläkeasioista. Ehkä se saisi teinit tajuamaan, että mitä se todellisuus on sitten, kun joutuu ikäloppuna painamaan aina vaan samoissa hommissa. Eläkkeelle et pääse koskaan, joten skippaa se kotisohva. Ei enää edi lepää, meikä pappa stressi vetää. Ihan näätää heittää keikkaa, kun kaikki paikat breikkaa. Pissa karkaa, ilman vaippaa. Boom, boom, ka. Ei jäädä himaan jumittaa, mulla ei oo superkarttumaa. Paina hommi, eläkepommi. Boom, ka. Paina hommi, eläkepommi. Boom, ka. Suomen ulkopolitiikan linja on aina ollut, että vihollisen suuntaan näyttäydytään yhtenäisinä. No nyt ulkoministeri vetää omaa linjaa, pääministeri ja ulkoministeri kinastelee ja presidentti ei edes puhu puolustusministerille. Miettiiköhän Putin, että nyt jos koskaan kannattaisi hyökätä Suomeen? Sijalla 2, Suomen linja. Alex Stubb on sanonut, ettei lähtisi kaljalle ulkoministeri Tuomiojan kanssa. Mitä se tarkoittaa? Miten sä, Teemu, tulkitset tätä? No täytyy muistaa, että Stubb on niin yltiöpositiivinen, että hänen suustaan lause "en lähtisi kanssasi kaljalle" tarkoittaa kansankielelle käännettynä "en suostuisi edes sylkemään päällesi, vaikka tukkasi olisi tulessa".
Niin, Stubhan on triatlonisti ja Tuomioja maratonari. Stub ei lähtisi Tuomiojan kanssa kaljalle, mutta lenkille kyllä. Ei kuitenkaan maratonille, koska se olisi liian pitkä matka hymyillä väkinäisesti. Okei, mutta mä kuulin, että myöskään presidentti Niinistö ei tule toimeen Alexin kanssa. Mikäs heidän välejään hiertää? No sama, mikä hiersi Niinistö ja Kanervan välejä, Niinistö ja Kataisen välejä ja Niinistö ja Lipposen välejä. Niinistö kokee uhaksi kaikki vahvat kokoomuslaiset. Okei, kaikki ei vaan tule toimeen kaikkien kanssa. Tellervo, miten te ratkaisisitte tämän jupakan? Suomen ulkopolitiikasta puuttuu nykyään äidillinen, kokenut, oranssitukkainen transvestiitti. Hän tasoittaisi näiden narsistimiesten välejä. Joo, ja yksi ihana juoru vielä. Presidentti Niinistö ei edes puhu Haglundille, joka on sentään puolustusministeri. Miettikää. Niin, monihan on miettinyt, että miksi Sauli lähti Putinin luo kertomatta asiasta kenellekään. Vastaus on kaksiosainen. 1. Hän lähti, koska Moskovassa saa olla tosi kaukana Carl Haglundista. Ja 2. Hän ei kertonut kenellekään, ettei Haglund änkeäisi mukaan. Mutta eikö tämä ole aika vaarallista, ettei porukka puhu toisilleen? Täytyy kuitenkin muistaa, että Suomen ulkopolitiikassa eivät riitele ihmiset, vaan asiat. Nyt riidoissa ovat iäkäs kauhtunut asia ja valkohampainen urheiluhullu asia. Sekä kikkarapäinen rullaluisteleva asia ja yksi Harry Potterin näköinen asia. Tämän viikon kuumin puheenaihe on ollut ydinvoima. Hallituksen mielestä paras vaihtoehto Suomelle olisi nimittäin venäläinen ydinvoimala. Ja hei, miksi ei? Kuka tietäisi paremmin, miten ydinvoimaa ei pidä rakentaa kuin firma, jonka edeltäjä aikoinaan rakensi Tšernobylin räjähtäneen ydinreaktorin? Boom! Boom, boom, ka! Sijalla 1, Russovoima. Hallitus päätti torstaina, että suomalaisen TV-on lupa pistetään harkintaan, mutta Fennovoima saa rakentaa Pyhäjoelle ydinvoimalan yhdessä venäläisen Rosatomin kanssa. Onks tää helisusti ihan okei? Jos on jotain, mitä Putinille kannattaa antaa, se on vaikutusmahdollisuus Suomen maaperällä sijaitsevaan ydinreaktoriin. Daa! Hei, sanooko Trojan hevonen kenellekään mitään? Rosatom markkinoi voimalansa vanhalla sanonnalla, salama ei iske 2 kertaa samaan paikkaan. Ja jos jotain sattuisi, että joku räjähtäisi, niin ainahan voi todeta, että Pyhäjoki ja Tšernobyl, ne on 2 ihan eri paikassa. Okei. Näkeekö kukaan jotain hyvää tässä Fennovoiman hankkeessa? Jukka, sähän kannatat ydinvoimaa. Kyllä, mutta en venäläistä ydinvoimaa. Se on vähän sama kuin, että jos mä haluan Viagraa, niin en mä osta sitä Sergein takakontista. No itse ihmettelen, millainen kohu on noussut siitä, että Fennovoiman laitoksen toimittaa venäläinen Rosatom. Eikä sillä toimittajalla ole mitään väliä, kun uraani tulee joka tapauksessa Venäjältä. No, miten Vapaavuoren Fennovoima-ehdotukseen on reagoitu? Siis Vapaavuorihan ehdotti 1 ydinvoimalaa, SDPn Antti Rinne ehdotti 2 ja perussuomalaisten Timo Soini jopa 3. Yle-Liiksin haastattelema keskustan Juha Sipilä oli hetken hiljaa ja lupasi sitten ydinvoimalan jokaisen suomalaisen takapihalle. Mutta eikö persut ole aiemmin vastustaneet ydinvoimaa? Eikö niin? Ainoa rationaalinen syy persuille kannattaa Rosatomin ydinvoimalaa täytyy olla se, että vihreät vastustaa sitä. Niin, vihreäthän oli tosi myrtsinä tästä hallituksen Fennovoima-päätöksestä ja teki siitä hallituskysymyksen. Jukka, mitä ajatuksia? Olenko mä ymmärtänyt nyt oikein? Kun hallitus teki vuonna 2010 päätöksen 2 ydinvoimalaluvasta, niin vihreät ei lähtenyt hallituksesta. Nyt 4 vuotta myöhemmin niille ei käy se, että näistä 2 toinen kuopattaisiin ja toisella rakennettaisiin aiempaa suunniteltua pienempi ydinvoimala. Eli jos mä kannatan mahdollisimman monen ydinvoimalan rakentamista tähän kauniiseen Suomen maahan, niin mun kannattaa äänestää vihreitä. Ja silti vihreät syyttävät kokoomusta takin kääntämisestä ja kokoomus taas vihreitä. Itse asiassa takit kääntyvät nyt eduskunnassa sellaista vauhtia, että kohta Arkadianmäelle kannattaisi perustaa tuulipuisto. Näinhän se on. Ja tämän viikon Yle Liiks oli tässä. Hyvää yötä, mussukat!